Knokki kuoli. Hyvä knokki. Toinen vielä. Sillä on 3 täällä. Sielläkin yksi. Oho, hyvä. Vase. Hyvä knokki. Hyvä viime, jos flippas. Tuon puun takana. Missä? Ammu se vittu. Ei silloin ase kans. Vitu kova. Apteekin alue. Hyppäs mun selkää, vittu. Hyvä. Voi vittu. Hyvä. Minä oon Miten selkään? Olkaa rauhassa. Hyvä. Nice. Tässä mun ees on yksi. Ei, tässä mun ees on yksi. Mä tuun puulle. Tää laatikon takana. Takaa vielä 70 metriä. Yes. Eksä saat tonne, tai jos Jukka saa tonen Mä kohta. sain finattua yhden, tässä on 1. Siinä on 2. Siinä varo oikeassa. Hyppä siihen puulle. Ottikin se puu. Se kuoli alueessa. Joo. Se oikealla mun mielestä. En tiedä. Se savuis jossain varmaan. Joo, Sneikka on savuis. Kuuluu se ääni. Se on mielessä. Eikö se ole ihan vittu? Siinä jossakin. Yes. Vitu hyvä. Meidän pitäis puskea se. Tossa avomaastossa. Tossa. Hyvä. Tulkee nostamaan, mut Finat kehtis. Mä käyn ajelen kanssa. Juu, tulkee nostamaan. Mä tuon heksosla. Ei ku yksi on enää pystyssä. Se on yksi tässä, se on taas yksi. Varmaan täällä alempana. Se on se... Juppa tuu vaan nostamaan. Se varmaan tässä jossain snakaa. Nice. Tarviskö se vittu siinä? Eri autossa on tällä. Se ei oo... Niillä on auton liikkeellä siellä. Monster trukki tulee. Mä naateta se. Se on lovi, mut mäkin on lovi. Mä naateta. Nice vitu. Pusken. Hyvä, mäkin. Nice. Haki jäi tonne ylös. Pelaaja. 1 pelaaja vaan. Joo, mä menen siihen. 2 vikamissa. Savuis jossain. Savuis. Tää mulle jäi paki. Vitu hyvä knokki, ota tänne. Mä oon Knokkin kanssa. Hyvä jami. Mä tuun siihen kanssa. Onko siinä missä? Sä? Se on missä? Jami. Mä oon tänne ritkellä. Se on nää kivikoon jossain eessä, niin mörkön. Olkaa mulle. Ei vittu, tässä mulla on vihu. Ui saatana. Tässä on mun vihu, tässä mun elää. Ei saakeli, kun siinä on joku SNES, vittu. Siinä on joku homo vittu istumas vaan.